siinä olin urani huipulla. Sähköistin piipun toppila ja massatehasta puolivälikangasta. Siellä ei vielä ole yliopistoa, ei ole Kaijaharjua eikä Kaijarantaa. Sitten itäänpäin. Siellä on vielä heinäseipätä tuollakin. Toppila massatehas näkyy ja siinä on Pyykösjärven rantaa. Paskalla käytiin uimassa. No se kupoke ja hänen poikansa. Minun vanhemmat. Nyt tuli se uintireissukin kuvattua, mikä uiminen, mitä oli silloin edelliskerrataan. No, Hiukkavaarassa oli vielä varuskunta ja siinä on näköjään lomaille lähes korjaillaan vielä varusteita, että menee tarkistuksesta läpi. Hiukset kunto, ne pojat vähän pelleile. Ei se nyt ihan noin paha ollut. Radio 2. Siinä on jo komennusmiesten tuossa. Pyörämekaanikko ja siinä on komppanian vääpeli. Mukava mies. Päivärahojen jako. Päivystäjä pääsi ensimmäisenä. Nyt on viimeinen ilta. Siinä on pari veijaria, jotka joutuivat jäämään ylipalvelukseen, kun rahtivat viinahausta autosta niin viimeisenä iltana. Käytiin vielä sitten sama ikäluokan porukan ryhmänjohtajien tuossa, jotka jäivät vielä sinne, niin eivät oikein tykänneet. Sitten on lopulta passien jakoja siviiliin. Tämä on jo sitten Lintulammen tietä Nokelasta veturitien yhden ikkunasta kuottuna. Puut on kasvanut aika paljon tuosta. Tässä on taas Ahventietä. No Järvitiellä oli tulipalo. Taisi palla ihan purkukuntoon. Hikistä hommaa. Tää on kovakuntoisia kaverina. Joo, siinä se nyt sitten alkaa olleen. 59 muutettiin tuonne Ahventien 7 ja tässä ollaan maaliskuun vaihteessa, niin ollaan muuttamassa pois. Isä ja äiti muutti Alppilaan. Siihen tuli
rivitalo. Kaikki muuttuu.